Good jobbat. Uho, mikä sekstyttää. Puolirobotytty. Jos ne rupee sisällä. Oo, tuu mun sisälle, joo. Sä näytät aika tyhjäpäältä. Kieltämättä sinäkin. Ai, knokki! Ei tappa! Try not to fall to your death. The master override doesn't override gravity. Spank me, mommy. Ai, apua! Tiedäksä mitä auttaminen on? Okei. Oi vittu, hyvä. Ei, nyt mitä? meni valo. Lähti valo. Mitä mä... Hyppä selli. Mitä mä teen? Mitä mä teen? Eikä. Tuolla. Oi. Sehän niin tuskin pääsee liikkeelle tuolla. Hei! Mitä? Se on hyvää ruokkaa. No niin. Spike planted. What is it? Main. Last player standing. One enemy remaining. Shadows traveling. Nice. Another death. A. Let's go. Dead fools. Invertor... Inventori full. Tässä ihan jumii, kun mä istun tässä tälleen huonosti. Mä kyllä aio tehdä asialle mitään. Aion vaan valittaa. Jätättekö mut rauhaan, jos mä juoksen tästä läpi? Probably not. Täällä on ovi! Mä menen sinne! Päästä mut! Päästä mut! You motherfucker! Ovi! Okei, no sit mä en tunne itseni vanhaksi, mä tunnen kerran kiitteli nuoreksi, kun mä en tiedä mistä puhutaan. Okei, Mitä vittua tuolla tapahtuu? No ei mitään. Vittu mä säikähin mun omaa saatanan varjoa. Päivää. I'm not this trash, I promise. I am, but please. Soda luumato. I'm done. Vittu, mua paskattaa. Eikö? Ei mun mitä nyt sanoa, mua paskattaa. Ei mun piti sanoa, että mua pelottaa eikä mua paskattaa. Vittu. Oh, fuck me daddy. Oh, fuck me daddy. Perkele, minähän en pelkää.
Minä en sinua pelkää. Pelkään ihan vitusti. Vittu, että muuten pelkään. En pelkää. Tiedätkö mitä mun pitää tehdä? Tässä mun pitää tehdä. Tässä mun pitää tehdä. Mun pitää kääntyä ympäri. Ha! Tulee. Tippu alas. Älä aloita. Mä oon ottanut sulta pataa, niin monta kertaa, et ei enää. Ei. Totta. Mitä vittua tapahtuu? Mitä vittu saatanaa just tapahtuu? Sullahan on kakkosen reppu. Optics here. Close range. Joo, mulla on silti liikaa tavaraa. Heitä pois. I need more. Kuka sano tolleen? Kuka sano? Heitä pois. Sä et tarvii sen vertaan niitä juttuja. Tarviin. Hienot ohjeet ihan oikeesti, heitä pois. Aha! Auta etsimään saatana isompi reppu, äläkä anna tommosia ohjeita. Harmittavasti tässä ei voi olla vankilalampakkoasioita. Jumalauta! Ei saatana! Missä meidän Janni? Palosammutin jo. Millä sä saat Jannista palosammut? Onhan se nyt aika pieni palosammutin ja silleen oikein kunnon sammustaja niin sanotusti. Mitä vittua, Shin? Oi, katos kun mä kuuntelen silleen niinku... Mitä toi on vetänyt? Mitä toi on vetänyt? Oi jumala, mä haluun samaa. Satasella sama oikeesti. Satasella sama. Selvä, oliko se ihan pieni hetki? Mikä siellä on jäljellä? Se ei sama, ihan pieni hetki. Ei jumalauta. Please send help. What? Siellä on medkitti ja siellä on noit bensakanit. Mitä vittua, hyi saatana! Musta tuntuu, että Pauskin löysi joku kaveri. Hei, tää muuten lähtee taas. Tämä. Oi! Mitä mä ylsin? Toi oli kyllä aika likainen hitti. Toi oli aika hiton likainen hitti. Näittekö? Siis ihan hiton likainen hitti. Oota. Tiedätkö millä sä tuntee mut läsnä? Kato. Tuntuuko jo? No niin, mä luovutan hyvästi ihmiset. Minä lähden, en jaksa. Siis toinen kerta. Vitun hätsi. Eli 96. Eli 96. Vittu! Sorry, Mikki. Pannu. Pannu pitää olla. En oo. Mitä pannu? En oo. Tänään nää keskustelut. No. Vai eikö tää? Mitä te haluatte nähdä? What do you wanna see? You wanna see my beautiful face? Hello! Eikö
paukkaa mitään. Hey, whoa. Sorry there. Sorry about that, Ash. I didn't mean to scare you. Siis mun sydän. Et ole koskaan Voinko me ottaa tän? Damn, this is a big ass gun. This is the first and last time I'm testing this type of Vaikka pitää tulla loppupäivän päästä. Miksi sä laittaa sen pois? Ota se nyt päähän. No niin, tutina lyhty. Get your shit together. Ylöspäin. Alaspäin. Oi Kattokaa näitä matoja, kun on onnellisia. Oi anteeksi! Ei! Ei, tuu takas. Mitä helvettiä? Se meni tonne portaiden alle. Tää on se 90-luvun huukopeli, missä piti puhelinnumerolla ohjaa vedet. Miksi se tapahtuu? Mitä sillä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Miksi se teki totta? Ei jaksa. Ai, mitä vittua nyt? Törmätään tähän näin. My old friend. No niin. Oi vittu! Alo? Vittu! Yeah, I know. I'm just happy to see you smile. Mitä se tekee? Come on, let's talk. So, this is home now? Kattokaa, kattokaa. Vittu, se poika vielä heiluttelee takana. Heitä mulle, passaa, heitä mulle. Let's just leave. Let's get out. Noin. Ei, saaks me sähköisku kanssa? Haloo? Ei! Ja mun pitää mennä! Ja mun pitää mennä! Ja mun pitää tehdä! Siis tätäkö paskaa minä odotin näin kauan? No mitä? Suklaakeittiössä. Tää toimii ihan vitu hyvin, mitä hätää? Ui saatana, mitä helvettiä! Ei! Tätä mä haluan kokeilla. Tyytytkö palaamaan? Toi on kyllä vähän väärä biisi laivassa, tai laulaa silloin kun te menette laivalle, niin silloin ei ehkä kannata ihan. Jee! Mitä hittoa? Mitä tää näyttää tässä nää vuotet? Anteeksi. Ei! Tää on paskin peli mitä on olemassa. Ei helvetti. Oikeesti en mä pysty tää. Oot sä niin ihan varma? Ai! Helvettiä! Nyt tuli sellainen ole, että toimii vähän paremmin VR-kamoitus. Ai, hakka, no älä nyt.
tota... Ai helvetti, en mä voi katsoa. Kuka vittu tän on koodannut? Mitä sulla on töitä? Voiko tää oikeesti käydä tätä narua pitkin? Ei vittu, se ei voi pyydä sitä narua pitkin! Miksi mä kuuntelen teitä ikinä? Gregory, voisitko kosketella? Voi vittu. Sano kosketella, nyt minä vahingossa sanoin kosketella. Hei Gregory, voisitko kirjoittaa kirjaa? Ole ystävällinen. Kirjoita kirjaa. Joo, seems legit. Miu katsoi tätä tekstiä ja totesi, että se näyttää tältä. Taichan, who is this guy? Mikä kombo? Jos se olisi sinun tehtäväsi pistää porukkaa nauramaan. Hyi saatana! Hyi saatana! Kill him with fire! Hyi saatana! Hyi helvetti, mikä näköinen otus! Hyi saatana! Mä haluan nähdä, mitä tästä tapahtuu. What the fuck?! What the fuck? Katkarapuja. On aika hoidella turpakuva. Vitu Bentley, vittu. Mitä helvettiä tässä tapahtuu? Mitä vittua? Se vähän lenti. Se rauta. Se karhunrauta vähän lenti. Miksei? Häh? Miksen voi? Jaa. That might have been too much. Niin tietysti. Oi vittu. Kuppa. Selvä. Minä en sitä halua. Mitä? Jaha. Ei. I can't use that here. En voi käyttää tätä täällä. En voi käyttää tätä täällä. En voi käyttää tätä tässäkään. Vittu. Vittu. Helvetti. Nyt ei kyllä pysty. Ei, nyt ei kyllä pysty. Mä muistan, minkä takia mä vihasin tätä peliä niin paljon. Oho. Onneksi se ei oo friendly fire. Ois Chrisille tullut toinen PS-reikä, että hukkuu. Vittu nyt.
Joo. Käsijarru. Mitä? Et mä oon aina vähän kukkuu. Niin ei tää ei tiedättekö? Tää ei poikkea mitenkään niinku normista. Häh? Ei sinne. Ai vittu. Ei ollut noin. Oi, oi, oi! Ei, helvet. Vittu, mua paskattaa. Tätäkö paskaa minä odotin näin kauan?